drink coffee and then while you are building, you Yeah, or smoke. smoke and sip energy drinks. Chain smoke. Yeah, we need to do that for our project. But yeah, I think we should open that package because that one has the corners in it. So we could get access to the corners as well. But we need them over there after all. So they, yeah, there are the corners. Oh, I see. There's some corners there and some are not. Good one. There's like 16 corners I think total. Of the indoors, like the inner walls. Yeah. That should already be like way too much. I think we need 16 because if we are gonna do 3 layers, we only need like 6 I guess. But we'll see. There's also like extras of every kind I think. Because there was like, this is the amount you can fit into a transport. And I was like, yeah, I think we should take a full transport then. Yeah. But it was also confusing because I asked what's the full transport and then I got the bill for it. It was more than I expected. But it was also 70% of the full transport. And then I asked like, what's this 70% about? And it's like, yeah, you only have the van. You don't have the like this. It's 2 parts. You only have like 1 part of it. And I'm like, but that's not a full transport then. And the guy is like, oh yeah, I didn't realize you meant the whole truck. And I'm like, well, that's what I have meant. So yeah, I was absolutely confused. And the guy was like apologetic and stuff. But yeah, it's been weird with these guys. It's been this and that at all the possible occasions. Good stuff only. Yeah, it's been interesting. Yeah. It's been interesting, but at least we have the bricks here now, at least the first ones. But yeah, I guess it will be interesting to see, because again, when we lift these up, we basically only would need to lift it up on like where the bricks are. So for that sake, it also helps us to do this sort of practice now that we know that it's like going outwards, not inwards. So if we then like level it up a bit, we could also mark it there. Because I think another thing we could do is, if I then come in with the angle grinder and cut all the sides, we could do this then again. And then we could mark the insides of like where the inside of the brick is. So then we would know that we level it from that outwards. Because if we then raise it, we wouldn't have to raise the whole 60 centimeters. We would only need to raise the foundation from onwards to where we marked it. I see you understand everything. Very good. I understand. Since there's no confusion, I'll just leave it there. Because the bricks are 45 centimeters and the foundations are 60 centimeters wide. So if we level the whole 60 centimeters, we take 1,000 kilos of concrete. And if we only level it for the 45 centimeters that's needed, then there's less work to do. But that would again entail that we would need to know where the bricks are. So we would have to then place them. Wouldn't that create like a slope if we level it only? Yeah, it would cause a slope inwards, which would be filled with sand. Because if we go outwards with those, it doesn't matter if there's like, because again the foundation we need it to match where the insides of the bricks are. And if it's like 5 centimeters here, 5 centimeters there, it doesn't really matter. If it's the 20 centimeters thick, which it actually is like everywhere, at least 20 centimeters already, then it doesn't really matter if there's like a step to it or anything. Because there will be regardless a step on it if you think about the wall, how it goes. Because we have the foundation like this. And if you think about the concrete, we have the foundation like this. And then we have a small narrow concrete going upwards. And that's inside the walls. So there's already gonna be like this, regardless. So it doesn't really matter if there's like another or not. Yeah, I was thinking, would
would it make the bricks then tilt? No, If it's like slope. if we level it to 45 centimeters where the brick is. The brick is 45 centimeters wide. Yeah. If we level it 45 centimeters, it's always the brick level. And then whatever is left, the 15 centimeters, the brick won't be touching it. Because you can see that the foundation is 60 centimeters wide, so it is wider than the bricks are. So I'm guessing the concrete is not too runny then. Yeah, we'll have to keep it quite stiff, yeah. So it doesn't like, I'm thinking. Yeah, no, it will definitely not like run that, because it's also gonna be a few centimeters at a time that we'll be doing. So even if it was runny, I feel like a few centimeters at a time you could probably stop it being, because we can't make it like water, because it has to be like, I think like gravel consistency is not too far off. It's gonna be like wet gravel basically. Because when you're doing it on the concrete mixer, it needs to like hump, it needs to like bump. You can hear it when it like sort of jumps in there. So that's, I feel like, the consistency we're looking for. It's like a bread dough. Yeah, I don't think it's too far off that. That's not too far off. So yeah, I'll then do the corners for the main building's first level. I guess we could still we could already start making the corners like for the next levels and stuff. It's just that it would be harder than to know like where does they go. And there's also the thing that after we get the first like actual one concrete and all put in there, the first bricks, it's gonna take us a while to continue for the next one, because then we have a hell of a rebar job. Because we'll have to start putting the rebars upwards. And that's also why it doesn't really matter where does the rebar going upwards now goes, because we'll have two rebars going upwards next. So there will be two rebars going side by side upwards. Like side by side, I mean like as far away from each other as possible on like both sides. Yeah. So the rebar going upwards will just have to connect to those, but it cannot connect to both of those because they will be like on far sides. So I guess it doesn't really have to be in the very center. We can of course like also like turn those as well if need be. But yeah, I think we'll put in more rebar than necessary because we have hella rebar there already. And it's luckily it's gonna be the 8mm one, because the ones we did last year, so the ones inside the foundation are 10mm rebar, and it was pain to bend. So what are we going to connect the rebar? Do we just tie it to the plastic or? Yeah, I think there's also gonna be ones going sideways. Yeah. All around it. Yeah, There's gonna be, I think, was there two already going sideways as well, so on both sides. Okay. So I think those we can connect them to. The problem being that, let's say we make them like 1.5 meters long, the new rebars. At some point we probably could make some of them shorter so we can get the amount scoop in. But regardless, let's say we have 1.5 meters of those, and then we tie them on the bottom on this first level here. They will probably move about quite, they will move about quite a lot. But then after we get the third brick, we can then tie them again on the ones going around there, so then it probably would stay upwards. Because it's gonna be tied on two spots and they'll be like 40 centimeters apart, so that maybe will help. But I think we'll have to go and buy more of those yellow caps on top of the rebar thingies to protect. Because we'll then have again like a million zillion rebars pointing upwards. Because for every one we have here right now we'll have two. And we'll also have these. Because it's not like we can remove these caps necessarily. Maybe at the point where we have the 3 bricks, then we can maybe remove these guys. But it's gonna be wild. It's gonna be wild. So are we just going to leave them there? For now. I think Hannu is here. Oh. Our supervisor is here now, guys. So you'll hear some impromptu finish. Some finish next. I'll see Hannu then. I'll turn you guys around maybe. Päivää!
Joo, tänne tuli vähän harkkoa. Mä ajattelin, että pitää nyt varmaan ajaa rälläkällä näitä reunoja sillä, että on helpompi säätää noita harkkoja sitten, että ne ei ole nuo muoviteissa. Ja sitten täytyy tosiaan seuraavaksi alkaa sitten katsoa sitä korkoa. Mutta mä ajattelin, että käy näitä läpi nyt sillä, että laittaa nämä tähän vähän hollille. Mutta tosiaan ennen sitä täytyy ajaa kyllä nuo muovit tuosta pois. Joo, niin jonnekin tulevan tien. Niin, ne tulee siitä vähän ettei. Että sitten jos tuossa sanoo, että täytyy ostaa näitä hattuja sitten reilusti lisää, kun sinne tulee 2 rautaa kertaa aina sisään ylöspäin. Niin jos ajattelee, että niitä tekee 1,5 metrisinä nyt niin kuin alkuun, niin niitä on sitten jo 2 kertaa enemmän kuin mitä näitä hattuja on. Ja näitäkään nyt ei vielä sitten voi pois ottaa ennen kuin saadaan niitä harkkoja lisää, että täytyy olla tosiaan sitten. Niin pitääkö mehän valaa ne sinne sisälle vai? Täytyy noista pois ottaa ennen kuin valu tulee, mutta että siinä on aikaa kuitenkin siinä välissä vielä. On siinä aikaa. Sitten kurkotella ne sieltä. Niin se nyt. Eihän se kavalla olisi 90 senttiä sitä harkkoa, niin ei se ole, jos on jossakin tässä, niin kyllähän nyt sieltä saa helposti vielä pois. Mutta joo, täällä tosiaan suodatinkankaat saatiin kaikkialle. No lauat on täällä nyt pitämässä niitä paikoilla, pitää ottaa sitten sitä mukaan pois, kun saa maata sinne, mutta että siellä missä ei ole vielä soraa, niin laitettiin noita lautoja. Milloin nuo tuli nuo? Keskiviikkona ne tuli nuo harkat. Joo, ei siinä kauan sitten. Ei siinä sitten. Ja se oli hyvä, kun mä sanoin, että torstaiksi, jos saisi toimituksen. Joo, onnistuu. Sitten se oli, että joo, että kuski soittaa ja sopii sitten, että kun ne tulee sieltä Kokemäeltä, että siinä hetki menee kuitenkin. Niin sitten keskiviikkona kesken työpäivän soi puhelin ja vastaan se, että hei, moro, että joo, mä oon tässä 10 minuutin päässä, että teillä oli näitä harkkoja tulossa. Ja sitten mä sanoin, että joo muuten, mutta mä en ole kyllä siellä paikan päällä, että haittaako se. Ei haittaa mitään, että hän saa ne kyllä siihen purettua, että jos ne saa vaan tuoda, niin joo, eikä siinä. Mihin ne purki sitten? Se vähän eteen ne puotti. Sillä oli semmonen niin kuin trukki mukana siinä autossa. Se tuli sillä, että sillä oli niin kuin takaringas oli ja sitten semmoset taittuvat eturenkaat. Niin semmosilla se toinen. Sitten me toki avantilla ajettiin niitä tuonne takapihan puolelle. Vähän lähemmäs. Niin mahtuu sitten liikutelle. Niitä on tuolla tosiaan, tuolla näkyy kasaa ja tuollakin on tosiaan sivussakin vielä jonkin verran. Että on siinä nyt reilusti se, että saisi sen 3 harkkoa. Että se 90 senttiä, että se sokkelikorkeus tulisi näillä. Jos sen sitten vallaan yhdellä kertaa molempiin rakennuksiin sen, niin saa siitä sitten jatkettua vaan tätä rakennusta sen jälkeen. Niin, sitten siinä on tosiaan tommosia valusuojia. Ne on tuossa toisena, niin ne on semmoset, mitkä menee noihin palikoihin nyt päälle. Ne on semmosia, niin että talvella jos vallaa, niin saa eristeeksi. Joo. Mutta mä ajattelin, että laittaa nyt niitä tähän päärakennukseen, niin saa siihen taas sen pressun päälle ja sitten ei mene nuo tassut niistä miksikään päin. Juuri näin, kun se tuli nyt tuossa. Niin, sitten tietää. Niin, on sitten kuitenkin vielä tämän vuoden. Niin, ottamaan sitten kuitenkin. Niin, saa sen sitten. Sitten tosiaan pyysin mursketta tuohon sivuun, kun se alkoi olla aika pehmeä ja siitä on niin paljon ajettu ja siinä on kuitenkin aika vähän oli sitä maata, niin siihen saatiin kanssa vähän sitten. Niin, tähän otettiin sitten siihen, kun se ei saanut sitä kaikkia tuonne puotettu. Mä mietin sitä nyt, että varmaan voisi sitten niitä hiekkakasoja alkaa jo pyytämään, että pyytäisikö niitä tähän sitten. Kun tässäkin, jos ajattelee sitten sitä routaeristettä, niin se oli se eka harkon puolivälistä tulee niin kuin alaspäin se routaeriste. Niin tavallaan tähänkin vähän jo saisi tuoda. Ja sitten tavallaan kaikki nämä sivut pystyisi vähän tuomaan jo sitä tavallaan täyttömaata sitten. Että saisi niitäkin sitten samalla katsottua. Kun siinä on vaan sitten se, että nyt jos ajattelee niillä kottikärryillä, kun tuo sitten sitä betonia tänne mihin tarvii, niin se, että mitä alempana se täällä on, niin sitä enemmän siinä on taas työnnettävää sitten. Niin, että sitä kuitenkin saa sitten tuo. Ja tässä on hyvä tilaa. Niin, siihen mahtuu kuitenkin. Niin, mä ajattelin, että voisi laittaa nyt heti viestiä, että tuovat sitten viikolla milloin kerkkiä. Niin siitä on nyt sitten hyvä tänne. Niin, pääsee sitten ajeleen taas. Ja sitten, jos kerralla ottaa tuon, niin tuohon nyt ei määränsä enempää. Niin, se on sitten toinen, että siihen varmaan saa sen ehkä just saa sen kasettikuorman, että toinen kasa siihen ja toinen heti perään, niin se voi olla, että se on siinä jo. Ja sitten se ei varmasti riitä. Ei riitä, mutta just se, että saisi sen alkuun, kun sitten taas, että siinä vaiheessa, kun sitä sitten tarvii, niin jos sitä sitten ei saako sen kuorman kerrallaan, niin sitten siinä on koko päivä taas ajaa sitä, niin sitten sitä voisi. Nyt se on 1 kuorma siinä jo vähän. Niin, sais sitten ajeltua taas sen. Jos on tehtyä oikein. Jep, saisi sitten jo tuota. Ja sitten toinen mitä mietin, että voisihan näitä polttaa sitten näiden sisäpuolillekin aina sillä, että saisi noita lautoja tosiaan sitten pois. Kun se kannattaa sisäpuoli heti. Niin, että saisi sen verran täytettyä, että
kun silloin me isän kanssa sitä puhuttiin, että nyt jos ajatellaan sitten, kun saadaan sitä seinää nyt nostettua ja saadaan se tavallaan sille lattiakorolle, että sitten kun niitä sisätäyttöjä alkaa tekemään, niin isän mielestä se voi olla järkevin tehdä niin, että täyttää sen vaan hiekalla. Joo. Ja sitten siinä vaiheessa, kun se on hiekalaa täytetty, niin alkaa niitä putkia katsomaan. Niinpä, Koska se, että jos niitä alkaa niitä putkia laittaa siinä, Ei. niin sitten se on siinä ilmassa ja sitten se myllääntyy vielä. Että, Joo, täyttö ensin ja sitten vasta. niin, sitten katsoo, että mihin niitä tulee. Että se on kuitenkin helpompi ehkä, niin kun se on kuitenkin se hiekasa, jos sitä lapioita ja muuta, niin se nyt ei ole pahaa hommaa verrattuna sitten kaikkeen noihin soraan ja muihin, mitä tässä nyt on jo lapioitu. Että se nyt ei ole sillä pahaa. Ja nimenomaan se kuorma, niin sehän kannattaakin nyt heti ottaa, niin saatte vaikka sillä hiekalla täytettyä tuohon. Joo, niin jo. Tuohon, Niin jo. Vähän. käytännössä saattanut kaikki lauvat pois. Jep, se just, että sais ne joka paikasta pois. Siihen kuitenkin Ei laittaa kaikki ainakaan talveksi voi. Ei voi. aika monta kuutiota itse asiassa menee. Menee ihan vaikka ottais vaan painoksikin niitä Niinpä. tuonne, niin menee siinäkin se yksi kuorma jo. Että tulee sitä aika reilusti. Ja tossakin just, että tuo voisi luiskata nyt tuon reunasta ihan vasten vielä, että siitä voisi sitten helpommin puottaa sisään. Ja nimenomaan ennen järkevää nyt tehdäkin se, että kun tulee tuo seinä tuohon tielle, Niin sun jo, ei joo, tarvitse joo, tuota se pääsee. polttareilla siinä Joo, nousta sitten se yli. on helpompi tehdä. Jep. Ja sillä meillä oli puhe. Vaan tekee tuo, mutta kääntää vähän. Niin joo, että saa pääsee sillä yli sitten. Ja silloin meillä isän kanssa oli puhe, että nyt kun niitä laittaa niitä rautoja sitten, niin katsoo sillä, että jos suuri osa on vaikka 1,5 metrisiä, niin jättää siihen jonkun väliin sillä, että on 1,20 metriä tai sillä, että siitä saisi sen kauhan aina. Kyllä. Että semmoiset muutamat kohdat, että pääsee avantille ja sitten, niin, että jättää muutaman lyhyemmäksi, että se saa sitten avantille aina tietyn kohdan sitten, että pääsee täyttämään. Kun se on vasta just, että jos sitten niitä joutuu lapiolla täältä sisältä heittelemään toisiinsa, niin siinä on aina enemmän hommaa kuin sitten, että jos avantila saa tuotua lähemmäs. Että se nopeuttaa kuitenkin aika paljon. Tuolla on tosiaan vesisäiliö, 600 litraa vettä tuotiin siihen, Joo. sillä aletaan sitä betonia mylläämään. Niinpä. Sitten siellä on pressuja alla on betonia. Tää on vaan koe. Niin tässä nyt testattiin vaan, että onko meillä mitään suunnilleenkaan Niin, oikein. et pitääkö meidän leikata? Niin, täytyy nuo muovit tosiaan sitten. Joo, tää Nyt tuosta oikeastaan näette tuo sivu, että Niin joo. Joo, ja sillä mä tuosta katsoin, mulla on se piirrettykin tuonne, mulla oli se kuvaakin siitä, että miten ne menee ne eri varvit siinä, että tuossa sitten se onkin tuo harkkovarvikuva mulla, että miten päin ne siinä menee, että siellä sen mukaan mä sitten on tosiaan sitä katsonut. Ja sitten onko siinä nyt se, että se vaan sit niin kun on 1 ja 2 niin vuorottelee? joo, 1 ja 2 Ykkönen ja vuorottelee, kakkonen niin vaan vuorottelee tosiaan, että siinä tulee sauma aina sitten eri kohtaa joka kerroksella, mutta kuitenkin samoihin sitten. Se on siinä mielessä sitten tukemista ajatellen, että jos sulla on niinku joka toisessa se sauma on tavallaan niinku sitten samassa kohtaa toisessa se hyppää aina. Sä voit sen tuen laittaa tavallaan sitten siihen. Mutta sitä me tässä katsottiin näissä harkoissa, mikä oli sillä vähän ylläri, että nämä on tosi jämäkät nämä muovit täällä. Ei näitä saa irrotettua toisistaan kyllä ihan helposti, että nämä on, jos testaat sillä ihan tämmöstä näin, niin Tuossa on tommonen niinku runsas sentti vaan EPS. Niin, tässä. Ennen kuin se tulee se rauta tossa, että tossa kun me halkastiin näitä, joo. tätä just niin kuin tässä otettiin, niin se näkyy tossa se, missä se rauta tai tuo muovi tuolla menee. Joo, Että tää on se kulmaharkko, mikä on sahattu, niin tuo on tosiaan tuo muovi, että kun se menee molempiin suuntiin näin päin. Et se on niinku selvästi semmonen tämmönen selinetti. Niin, yllättävän tanu. No niin on. Koska mä sillä vaan niin itse pelkäsin, että sitten kun me päästään noihin sisäseiniin, että kun niissä on niin vähän sitä eristettä, Joo. että kuin ne Mutta räjähtää. Niin, se voi hyvin olla, että ainakin nyt jos ajatellaan, että jos sitä vallaa nyt ainakin tämä ekahan nyt on 90 senttiä korkeutta, siinähän ei ole ihan hirviä paine vielä. Ja sitten jos ajattelee, että niitä tai sitten kun pääsee seiniä tekemään, että jos sitäkin tekee joku 1,5 metriä kerralla, niin se käänti ihan kauhea paine on vielä siinä betonissa. Kun nehän sanoi, että 2,5 metriä sitä voi kerralla vallaa. nyt se paljastui, että miksi pyysit. Niin. Että on tuo, että on se tosiaan aika jämäkkä tuo elementti kyllä. Mutta ihan fiksu sillä, jos ajattelee tosiaan, että kuin leviä tuossa tuo muovi on, että nehän on melkein toisiinsa asti, jos ajattelee tässäkin, että kuin leviä siinä oli se muovireuna. Että se tavallaan se, mikä tavallaan siellä pitää sitä sitten kiinni, että ei se sinällään ihme ole, että se on sitten nuo jäykkä tuo. Mutta tästä tämä sitten varmaan taas lähtee. On tämä nyt silloin, jos miettii, että jos ei se mitään kauheita takatalvea iske, kun sehän tuossa on tuossa betonissa, että se +5 astetta täytyy olla. Että nyt kun se, jos katsotaan, pitää nyt vähän seurata, että paljon tuo on tuo V-lämpötila tuossa
säiliössä, mutta sitä me laskettiin isän kanssa, jos se on lähelläkään nollaa tuo vesi tuolla, niin jos veenkeittimellä ottaa 100 asteista vettä, 15 litraa tuosta vettä ja litra kuumaa vettä, niin se on jo 12 asteinen se, että sen saa tavallaan sillä lämmitettyä kyllä, mutta ainoahan siinä on tietenkin sit se, että jos täällä on joku 10 astetta yöllä pakkasta tai vastaava, niin siitähän se... Ei se edes lämpene. Niin, että sit se ei tavallaan auta, mutta tuo, jos se nyt pysyy jossakin nollassa yölläkin, niin eihän se silloin, jos siihen vielä sen pressun laittaa sitten päälle sen kohan, niin, että sen mihin sen vallaa, että niitä nyt vähän sitä katsot, missä vaiheessa se valuhomma alkaa, että se saa piettyä lämpimänä. Mutta on tässä nyt jonkun verran tämä homma sitten vielä ennen. Jonkun verran vielä tässä. Niin, menee tässä vielä ennen. Kannattaa tosiaan se hiekka ottaa nyt. Joo, täytyy sitä tosiaan. Niin se helpottaa sitten ja sitä jatkotyötä. Niin joo, se on sitä täyttöä kuitenkin riittää sen jälkeenkin vielä, mutta saa jo vähän sitä pois sitten. Valokuitu oli silloin, ne kävi ne kaverit siellä, niin ne mennessä ne voi jatkaa tuota vihreätä putkea tuolle, että sen saisi tuohon keltaiseen työnnetty, että se tulisi täältä esiin sitten. Mutta ei ne ole sitten vielä sen jälkeen käyneet, että sitten varmaan laittaa sitä viestiä. Kannattaa laittaa, että se ei ole unohtunut. Niin, kun siinä on taas sitten just niiden täyttöjen kannalta, että sitä pystyisi sitten taas tekemään, että ei sitten sen takia jää ottaa. Niin. Niillä oli vaan silloin, kun ne kävi tässä, niin oli 7 millistä putkea, mutta tulikin 14, niin ne oli lukenut väärin sieltä paperista, niin oli väärä putki mukana, niin sillä ne ei sitä saanut silloin tehtyä. Aikovat tulla sitten myöhemmin, mutta ei ole sitten sen jälkeen näkynyt. Laittaa viestiä siitä. Sitten tosiaan tein tämmöisiä ramppeja askarreltiin, että pääsee kottikärryllä tuosta antura yli, niin helpompi mennä sitten niiden kanssa. Kun tuossa nyt on tosiaan sitten, että jos tuolla tarvii tulla sisäpuolella olla, niin parilla rampilla nyt pääsee sitten käytössä joka puolelle, että voi tältä puolen tulla sitten tekemään. Mutta on tässä. Mutta on tämä sillä tavalla miettiä, että meillä oli alun perin ajatus, tai mitä oli itse ajatellut, että päästään joskus huhtikuun lopussa tai toukokuun alussa tähän, niin on tässä nyt niin siinä mielessä taas kelit on ollut ihan hyvät. Niin, ollaan tavallaan niin siinä mielessä eessä siitä, mitä voisi olla. Ja kuitenkin jos miettii, että tuossakin nyt hetki meni, kun niitä kankaita tuonne laitettiin ja muuta, että oli sinnekin sitä hommaksi siellä. Jonkun verran tekemistä. Niin, sitten oli sitä sorraa tuolla reilusti tuolla sisällä, niin sitä piti ottaa ensin pois ja sitä pois. Ja sillä sitä tosiaan nyt on sitten vähän joka puolella tuolla, että siellä missä oli liikaa, niin aina lapioitiin se, missä on nyt kangas ja uusi. Ja sitä, että kuitenkin sama täyttää. Niin. Sitten tuo lehtipuhali on ollut kätevä, sillä me saatiin sieltä sitä lehteä ja muuta pois sisältä tuolta. Ja sitten sorat saatiin pois. Niin, sorat sai kanssa. Joo, se oli ihan... lehtipuhaltimella se tosiaan lähti sieltä. Siinä olisi vaan ollut aika hommaillakin harjalla, kun sit se on noiden rautojen kanssa, että kun sä sitä harjalla meet, niin koliset vaan joka suuntaan, että se oli se lehtipuhalin kyllä. Eikö se on kai voittanut joku 2010 tai joku vuoden turhake tai joku, että kyllä se ainakin tässä oli Joo, ja sitten tommonen pakkaslumihan lähtee kanssa tosi. Joo, eikö se ole? Ja sitten toinen mikä, että jos se on niinku jäinen sillä, että sulla on kivetys ja siinä jää päälle, niin jos sä pääset sinne alle, niin ne sanoo, että se lähtee kanssa, että saa sitä ilmavirtaa sinne alle. Voi käyttää monessa. Jep, joo, että se on kai monessa ihan hyvä. Että... Meillä ole. Joo, kyllä mä veikkaan, että sille ihan käyttöä tulee se hintansa arvosta. Joo, sitten kun laitetaan sitä hiekkaa, niin sitä on varmasti kans ihan kaikkialla. Niin, se on toinen sitten, että jos sitä tarvii puhalella pois sitten. Mutta se on vasta sitä hiekkaa mietit, että sieltä voi olla hankalaa se organisen aineen saaminen pois sitten, koska sehän pöllyää se hiekka sitten, että se on ehkä siinä. Niin, että katsoo sitten tosiaan, että se mihin sitä laittaa, niin pressuttelee niitä sitten. Pressuja vaan sitten. Mutta ehkä tässä nyt ei sitä... Niin, no ainoa sitten tosiaan, että jos tuonne tekee niitä täyttää tuonne päärakennuksen puolelle, niin se on ehkä aina... Niin, sinne vaan sitten pressuja sitten niin kohti, että ennen kuin sinne pääsee kaikki. Kun siinäkin taas, jos miettii jotakin imureita, niin nehän ei mene hiekat sitten kanssa samalla, että se olisi taas niin kuin, ettei se oikein tajalla siihen semmoisen ratkaisuja, mitkä siihen olisi hyviä. Kyllä, no niin, minkälainen rytmi torstai? Torstai, perjantai, sunnuntai on varmaan sen tämänhetkinen rytmi. Niin, tarvittaisi olla. Tänään varmaan sieltä iltaisin, varmaan tässä viikollakin, mä ajattelin huomenna tuu sitten rälläköimään näitä muoveja täältä reunoja, että katsoo sitä sitten, että varmaan jonkun verran sitten niitäkin. Mutta tässä nyt oikeastaan se, että niin kauan kun ei tiedä tuosta valuhommasta, että missä vaiheessa on tarpeeksi lämmin, niin tietenkin sitä vähän kelien mukaan täytyy katsoa, että miten ne yöpakkaset. Nyt se näytti, että ensi yö on ensin kylmä.
oliko se 5 astetta pakkasta yöllä, että, Joo, se oli yllättävän että sitten kylmä. tänään ei kannata vielä valla kyllä mitään. Että, kun tuolla oli, musta se oli tämä nurkka, tässä päärakennuksen nurkka, niin se oli se 7 senttiä. Että siihen täytyy korottaa reilusti, niin mä ajattelin, että ottaa siihen se joku 5 senttiä aluksi ja sitten katsoo sen harkon kanssa sen loppukorkeuden sitten, että mikä siihen laittaa lopuksi. Lopuksi sitten, mutta täytyy sanoa, että melkoinen ressi tässä on nyt tosta, että miten se eka harkon, kun sen tuohon kiinni laittaa, että se lähtee siitä sitten suoraan ja oikein, että Tarkkaan tekee sen puhuja. niin, että katsoo sitä. Se helpottaa sitten sitä jatkoa. Niin jo. Hyvä ensimmäistä Joo, siihen saa varmaan laittaa ihan kunnolla viikon, jos ei toisenkin sitten, että saa se eka harkan siihen, tai se ekan rivin tavallaan, niin ekat harkat siihen kunnolla, että sitä ei kannata kauheasti kirjoittaa. Kun siitä mä just tuossa laskin, että sen jälkeen siinä on myös aikaan tekeminen ennen kuin sitä seuraavaa harkkoa saa laittaa, kun siinä sitä rautaa tulee kuitenkin No kauheasti. niinpä, että siihen niitä- saa yhden viikon varat. Niin, sit melkein siihen rautojen vääntelyyn nekin on tuolla ja ne raudat, niitäkin mä tilaan. Se oli nyt mukava, se on 8 millistä se rauta, mitä tuolla nyt oli, kun tuolla Anturossa oli 10 millistä ja sitäkin on jonkun verran sitä 10 millistä tulla vielä, että käyttää ne toki loppuun, Ja mutta sitten niin, käyttää ne ensin loppuun, mutta se, että jos niitä tarvii sitten väännellä, niin se on se 8 millinen vääntyy helpommin kuin se 10 millinen, Niin, että se on siinä mielessä ihan mukava. Joo, veikkaisin, että siinä on aika valtava ero kyllä. Mutta vielä tuolla on tuo vääntöpöytä, sitähän me väännettiin silloin. Niitä 10 millisiä, että oli siinä sitä tekemistä silloin muutamaksi illaksi. Mutta Joo, kyllä tää Että nyt se- niinku alkaa tuntua kuitenkin, että tää niinku etenee. Niin, Kun ei ehkä. oo pelkästään soran kanssa. soraa haravointia ja muuta, mitä se tuntui, että se viime vuosi enimmäkseen oli. Että Että tässä tosiaan ihan taloa rakennetaan. jotakin tapahtuu. Nyt rupeaa näkyvää tapahtuma. Niin, se on ehkä se sitten, ehkä tässä on, että kun saa näitä harkkoja tänne, niin sitten näkee kuitenkin, että siitä on seinää tulossa. Että siinäkin mielessä. Näin on, no niin, ei mitään. Minäpä lähden jatkamaan. Jes. Ei muuta kuin rakentamiseen. Kiitos. Palailemme asiaan. Palataanpa asiaan, jos jostain tulee, niin sitä viestiä. Joo. Soittele. Jes. Soittele, minä tässä pyörähtelen sitten. Joo. Noin kerran viikkoa. Joo. Loppuviikosta. Milloin te tässä on? Jep. Yes. No niin. Jes. Joo, Moi. Yes, Kelly is suffering with the biking. Oh no. Skelly said, voi vittu mitä mäkiä, mä kuolen tänne. Skelly, what the hell? But yeah, so I think I will do the corner bricks Yeah. for the main building. So I'll have to look at the drawings again, but I think we have 6. Or maybe 8, actually. Because I think we might even have 2. Let me see. I have the picture, I don't need to guess. There's one, there's... Yeah, it could be, yeah. There's the entrance. Yeah, the entrance is the one I'm wondering about. Yeah, it has to be. It has to be. It's awkward because it's a cut one. But I think we might be able to do like cut it in half, sort of. I'll have to maybe see the. Yeah, it's half one. Yeah. So it's actually I have been smart there. So I can show you it's in Finnish though. I don't know if you can see the phone screen though. I think you can. So that's the entrance of the main building. So you can see there's like an awkward corner there, like a double corner. But there's like a arrow here saying puolitettu harkko, which is like a brick split in half. I think we might want to do the splitting in with the handsaw, That could be, yeah. because I feel like that's more accurate than the blade bending. I got to the parking lot. Now I'm wondering where do I get the power to play 18 holes of disc golf. Oh yeah, it's gonna be hella walking with that. So yeah, we need per layer we need Yeah, Skelly needs to start biking every day there until he has enough stamina to play. yeah, so we need for every layer we need 6 corner bricks. I'm trying to go mental gymnastics here. Yeah, 6 of those, and then the 7th one we need, but it needs to be split in half. So that's
That's the main building then. So will I start doing the inner walls? Yeah, you could start carrying the stuff on the inner walls. What do we do with the corner blocks?